Polta Yksi ainakin meidän. Mä käyn ottaa yhden leveen tohon. Midin leveäksi yksi. Toi muija kävi kolaa mut! Mitä vittua? Hävisi muijalle. Ujajaa. Tänään mä pääsen tutustumaan Silja Heinoseen, eli Siljehin. Silja on yksi tunnetuimmista kotimaisista nais-CS-pelaajista ja edustaa ruotsalaista Elite-klaania. Tätä tehtäessä Silja on just viikko sitten voittanut toisen perättäisen Pohjoismaiden naisten CS-mestaruuden. Tämän johdosta me käytiin kaupasta hakemassa mitalikahvit, joita me päästään kohta juomaan. Juohan Silja kahvia. Moikka! Kiva nähdä. Lari. Silja. Moi. Mitä kuuluu? Mitäs tässä? Ei kai tässä mitään ihmeellisempää. Noniin. Hei, kuule. Mä toin kahvia ja nisua, koska sä oot just tuore mestari ja meidän täytyy juoda mitalikahvit ja sen lisäksi jokainen päivä on hyvä aloittaa pullalla. Joten siitä. Kiitos. Tulkaa vaan tänne. Kerro vähän sun matkasta, sun CS-uralla tähän pisteeseen. Missä nyt oot? No ihan ekan kerran mä pelasin CS Minecraft-servulla Minestrikeissa. Okei. Tuossa yläasteen alussa. Ja en mä oikein siinä vaiheessa vielä edes tiennyt, mikä CS oikeasti on tai mitä se tarkoittaa. Mut sit 9-luokalla yksi rinnakkaisluokan poika sanoi mulle, että sä et tuu koskaan pääse Global Eliteen kynärissä. Ja sit mä aloin miettiä, että no mitä hittoa, miksei? Että totta kai mä voin päästä sinne ja sit se ajatus jäi siitä. Ja sitten mä ostin CS:n pari viikkoa sen jälkeen ja kävin ekan kerran servulla, mutta en vielä oikein innostunut siitä. Mutta sitten tuossa lukioaikana aloitin pelaamaan ja näin. Joo. Oliks sulle niinku CS heti alusta asti, että tää on se peli vai pelailiko sä ehkä ennemmin jotain muita? No siis mä sain mun ekan koneen, kun mä olin 6-vuotias. Et mä oon kyllä pelannut kaikki GTAt ja Kodit ja Skyrimit ja ihan kaikki pelit. Mutta sitten kyllä niin sen jälkeen, kun CS rupesi pelaamaan, niin aika nopeasti jäi kaikki muu sit siitä pois. Et kyllä se niin on mun peli ollut lähes aina siitä. Joo. No, missä kohtaa sitten tajusit, että sä oot hyvä nimenomaan CS:ssä ja että tää on se sun peli? Oliko se kohta, kun sulle sanottiin, että ei susta koskaan tule globaalia ja sä halusit vaan näyttää, että tulee vai mikä? Siis, se oli ehkä silloin lukiossa, kun mä grindasin tosi paljon sen takia, että pitää päästä globaaliin. Ja sitten kun mä tajusin, että mä pääsin sinne globaaliin, mä mietin sitä, että no nythän mä pääsin tänne, vaikka mun ei koskaan pitänyt. Niin sitten mä aloin miettimään, että tässä olisi kiva olla vielä parempi. Ja aika nopeasti mä päädyin sitten Faceit-servulle. Ja sitten oikeastaan seuraavan kerran semmoinen hapahtuminen tapahtui silloin, kun pääsi 10 Faceitissä. Koska siihen aikaan oli oikeasti vain muutama naispelaaja Suomessa 10. Niin kyllä se nyt oli silleen, että hetkonen, että tässä voi olla oikeasti hyvä ja tässä voi vielä kehittyä ja niin kuin voi erottua joukosta sillä. Nyt tällä hetkellä pelaat sitten ruotsalaisessa Elite-klaanissa, jonka taustalla häärii 1.6 legenda Dennis Wallenberg eli Valle. Miten te päädyitte Elite-klaaniin ja millainen organisaatio se on? No meillä oli silloin tuossa viime kesänä meidän joukkueen kanssa semmoinen organisaatioetsimisprojekti. Ja meillä olikin useampien kanssa keskusteluja, mutta mikä ei tuntunut omalta paikalta. Mutta sitten toi meidän valmentaja Muplo sanoi, että hei, hänen vanhalla kaverilla olisi tämmöinen pikku projekti tulossa, että ollaanko me kiinnostuneita. Ja kyllä me sitten oltiin ja alettiin keskustelua ja aika nopeasti sitten selvisi se, että meillä on aika samanlaiset periaatteet ja arvot. Ja meillä ei missään vaiheessa luvattu mitään kuuta taivalta tai mitään muuta epärealistista, mitä moni muu saattaa tehdä. Joten tuli semmoinen niin rehellinen kuva koko organisaatiosta. Ja aika iso tekijä oli se, että meistä ei koskaan puhuttu naislinarina, kun meidän kanssa juteltiin. Että me oltiin vain CS-linari. Että se on tommoinen oikeasti pieni asia, mutta vaikuttaa tosi paljon siihen, että miten meistä ajatellaan siellä organisaation sisällä. Kuinka ne konkreettisesti tukee teidän matkaa kohti huippua? No tietenkin ihan perusservumaksuilla tämmöisillä, mutta sitten sen ulkopuolella se, että ne on järjestänyt meille oman striimaa, joka striimaa meidän turnauksia ja offipelejä ja siis ihan kaikkea. Joo. Ja just huolehtii meidän somesisällöstä ja tällaisista asioista. Tämä oli nyt toinen perättäinen naisten Pohjoismaiden CS-mestaruus teille. Ja millainen tapahtuma se on?
Millainen fiilis oli lähteä pelaamaan sinne? On se nyt aika semmoinen jännittävä fiilis aina lähteä, koska siellä on semmoinen niin kuin latautunut ilmapiiri, koska jokainen maa haluaa voittaa, jokainen maa haluaa olla paras, kaikilla on omat tukijoukot siellä mukana ja sitten jokaisella on omat kannattajat siellä Twitch-chateissa. Mutta kyllä se niin kuin pohjimmilta on semmoinen Pohjoismaiden liittojen yhteistyöturnaus, että niin kuin kyllä siinä näkyy silleen taustalla se, että kaikki tulee toimeen keskenään siellä, että vaikka niin kuin onkin se kilpailutilanne, niin siellä on silti hyvä fiilis jokaisella olla. Joo. Miten tuollainen joukkue niin kun kasataan sinne? Et Suomessa kuitenkin on enemmän kuin 5 laadukasta ja hyvää naispelaajaa, niin miten se prosessi menee? Koska jotain hyviä pelaajia varmasti jää ulkopuolelle. Siis tänä vuonna se oli sillä tavalla, että ensin valittiin joukkueen kapteeni, joka oli Milona Milotiainen. Joo. Ja sitten oli niin kuin asiantuntijaroolissa Miikka Sonikemppi. Ja sitten ensin oli avoimet hakemukset, johon jokainen sai kirjoittaa semmoisen lyhyen CV itsestään ja minkä takia hän halusi maajoukkueeseen. Ja sitten niiden perusteelta lähdettiin ensimmäiselle tryout-kierrokselle ja ekoilla kierroksella valittiin ne 4 kore sinne joukkueeseen ja sitten viimeisestä paikasta toisella kierroksella kilpaili niin kuin useampikin pelaaja. Ja mä voin ihan rehellisesti sanoa, että mä en kuulunut siihen ekaan 4, mutta sitten semmoinen positiivinen asenne ja sopeutumiskyky ja semmoinen niin kuin tasainen suorittaminen toi mulle paikan sitten maajoukkueeseen lopulta. Minkälaisen lisämausteen tuohon toi se, että te olitte jo, niin te olitte puolustavia mestareita, kun te menitte pelaamaan? No siis kyllä mä ajattelin, että se oikeasti vaikuttaisi siihen, miten itse suoriutuu vaikka tai millaista painetta tuntee. Mutta kaikki toi niinku taakka lähti sit pois siellä sen takia, kun me saatiin kuulla, että me ei oltu tänäkään vuonna ennakkosuosikkeja. Niin ei tarvinnut miettiä sitä asiaa sit oikeastaan ollenkaan, että lähdettiin nyt taas sitten voittamaan hyvillä mieli. Kuka oli turnauksen ennakkosuosikki? Tanska. Okei, no niin. Okei, eli finaalissa kaadoitte ennakkosuosikin ja tuntui varmaan ihan kivalta. Tuntui joo, että oli oikeasti tosi kiva toista vuotta putkea pystyä niinku pelaamaan tuolla tasolla ja voittaa se. Ja just kun mun tää joukkuekaveri Pikukin pääsi pelaamaan ekaa kertaa sinne, että hän oli meidän uusi lisäys. Ja niin oli niin hieno nähdä, että oma joukkuekaveri pystyy suorittamaan niissäkin noin paljon, vaikka ei ole niin kuin hirveästi kokemusta siitä. Joo. No niin, se on tämänkertaisen latuhaasteen aika. Ja mikä sen parempi tapa skapailla, kuin ottaa ihan rehti huonepakopeli. Mutta me ei voida kuitenkaan taistella tässä kaksin, vaan meillä täytyy olla joukkueet. Joten tämänkertaiseen latuhaasteeseen Siljan kaveriksi tulee Emma, joka on Siljan joukkuekaveri. Ja mä saan mun tiimiin Tompan. Ja näillä joukkueilla me lähdetään ottaa nyt toisistamme mittaa. Disable Optical, tää pitää aktivoida. Ei se aktivoidu. Miten sä aktivoit mitään? Tuolla ei kyllä ole mitään. Ei tääkään toimi. Mä ajattelin, että jos täällä valolla saisi heijastettua toisiinsa. Niin kuitenkin tälle, mutta ei tää niinku yhtään tehokas tää homma. Se jotenkin... Ei oo valoa. Tossa on valo. Tää. Kyllä pitää olla sokea. Vedäpä sen, no niin se on nyt tuolla. Ootas, tarvitaan tässä nyt. Pidä siinä paikallaan nyt. Joo. Eikö se lasketa? Onko toi nyt turvakamera vai sensori? Se on ehkä toiset se sensori. Eikö toi nyt oo? No niin. We did it. Muuttuks mikään? 826 edelleen, eikö se oo se sama? Ei. Se on kannattaa peiliä täällä mukana, kun taas maailman tärkeä asia. Tässä on nää nuolet. 3 olisiko nuolilla? En mä tiedä kyllä miten se olisi fiksusti. Ei tai 3 on nähnytkään. Olisiko helpompi sille tai sillä isommalla päällä saada se sitten putkeen? Ottaa vielä paremmin. Mä otankin monta, mutta...
Katsoks toi oikee? Siellä on sellainen. Toi on joku, katos mitä se sanoo siinä. Ei. Okei, otetaan uusi. Fuck, nyt alkaa mennä niitä pelottavasta. Toki mehän saadaan tästä lattialtakin ehkä missä mukaan, mutta toi... Ei. Oh no. Se onko riski? Mä vetan tätä yksi reikä tänne päin, niin on vedetty sitä. No ei, tää on käytännössä siellä maassa. Kyllä, jes, koitapas tuota. Okei, auki. Hyvä. Yes! Ei. Hyvä. Okei. 10.30. Joo. Kyllä. No mitäs sä opiskelet diplomi-insinööriksi, eikö? Joo, tuossa Otaniemen Aalto-yliopistossa mä opiskelen elektroniikkaa ja sähkötekniikkaa, kandidaatti- ja diplomi-insinööri. Mikä sai sut hakeutumaan tollaiselle opintopolulle? Tiesitkö sä jo heti, että tää on se, mitä sä haluat? No en mä heti lukion jälkeen tiennyt, että mulla oli pari välivuotta, mutta sitten mä rupesin miettimään sitä, että kuitenkin tietokoneet ja tällaiset on aina ollut lähellä sydäntä. Ja sitten mä tajusin, että toi oikeasti tosi semmoinen mielenkiintoinen oikeasti, ihan oikeasti on. Miten sä saat yhdistettyä tällaiset haastavat opinnot siihen, että sä oot kuitenkin tosi tavoitteellinen sun pelaajauralla? No se on oikeastaan aikataulutuskysymys, että sitten joutuu tosissaan laittaa kaikki asiat kalenteriin, että kerkee tehdä kaiken. Että saattaa oikeasti olla sellaisia päiviä, että mulla alkaa 8 luento, mä oon 5 kotona ja sitten meillä on bräkit 6-10. Mutta tähän mennessä kaikki on kumminkin tullut tehtyä ajoissa ja en ole kertaakaan ollut myöhässä bräkeiltä, niin ei se helppoa ole ja onhan se rankkaa. Mutta sitten kun tykkää molemmista asioista niin paljon, niin sitten on sitä motivaatiota tehdä kanssa. Onko sulla ikinä sellaista tunnetta, että sä olisit jomman kumman voinut tehdä paremmin, jos sulla olisi vaan se toinen, mitä pitäisi tehdä? No siis joo, onhan se varmaan molemmissa. Ehkä niiden tulee välillä se, että tietää, että pystyisi vaikka opiskelussa saamaan vielä parempia arvosanoja. Mutta mä oon ottanut sen asenteen, että jos tarvii lisätunteja, niin se on joko yöunista tai sitten niistä opiskelutunneista. Mutta toistaiseksi on vielä ihan hyvä ja korkea keskiarvo, niin ei niin paljon kumminkaan harmita, vaikka tietää, että voisi tehdä paljon paremmin sitäkin. Mutta kyllä sen huomaa servulla välillä, että jos on koko päivä opiskellut tosi aktiivisesti, tehnyt 6 tuntia jotain yhtä fysiikan tehtävää, niin kyllä sitten kun lähtee kallaamaan jotain taktiikoita, niin saattaa vähän käydä alkuun hitaalla. Sä oot kiistatta kotimaisessa skenessä naispelaajien eturivissä, näin uskalla väittää. Mitä sä oot, tai ootko sä tehnyt itse jotain sen eteen, että tämä kotimainen naiskene kehittyisi ja vahvistuisi? No joo, että ihan jo silloin ennen kuin mä pelasin joukkueessa, niin mä koitin tuoda Suomi-skenelle esille sitä, että naispelaajia on. Että mä tein jotain niinkin simppeliä, että mä pelasin silloista Pelaajat.com 6-10 liigaa ihan mun omalla äänellä, omalla nimellä, omalla naamalla. Ja kyllä mun tuli niiden pelien jälkeen ihmiset sanomaan, että okei, että ne ei osannutkaan ajatella, että naisen kanssa pelaaminen on tuollaista normaalia. Että se ei ole silleen, että sä lähdet kantaa sitä naista sinne, että se jotenkin pilaisi sen pelitilanteen. Ja no sitten tuossa marraskuussa 2022 meillä oli Miilankaa projekti, että me haluttiin tehdä kokonaan suomalainen naisista koostuva linari. Ja me laitettiin semmoinen Looking for Players-postaus Twitteriin. Sai aika paljon näyttökertoja ja meillä tuli jopa 15 hakemusta. Okay. Ja meillä oli tosi tärkeää se, että joka ikinen saa käydä tryouteilla. Että jokainen saa tietää, millaista se on se joukkueessa ja semmoinen pieni kurkistus siitä, että mitä tarkoittaa tryouteilla käyminen. Se oli meille tosi tärkeää, että jokainen saa hyvän kokemuksen siitä. Ja jos jollakin oli kiinnostusta tulla uudestaan tryoutille, niin ehdottomasti otettiin sitten. Ja kyllä mun mielestä 3/3 näistä kaikista, jotka kävi tryoutilla, niin edelleen pelaa aktiivisesti CS ja joukkueessa. Että oli siellä oikeasti vaikutusta. Joo. Jos tuollainen kymmenkunta on Suomessa aktiivisia naispelaajia, niin onhan se vielä aika vähän. Et varmasti niin kuin sanoit, niin
tarvitsisi saada lisää pelaajia. Miten me saataisiin lisää pelaajia? No, kyllä semmoinen tietynlainen niin kuin kasvatus oikeastaan siihen, että videopelejä voi pelaa niin kuin tytötkin. Esimerkiksi kouluissa on ehkä mainostettu sitä silleen pojille enemmän. Se on ollut semmoinen, että tämä on poikien juttu tämä videopelaaminen. Mutta musta tuntuu, että nykyään niin kuin on alkanut tytötkin pelaa paljon enemmän, mitä ne on koskaan ennen pelannut. Niin kyllä mä niin kuin uskoisin, että se, että nyt on aktiivisia naispelaajia Suomessakin ja he saa niin kuin näkyvyyttä somessa, niin se tarkoittaa sitä, että yhä useampi huomaa, että toi on vaihtoehto. Että totakin voisi alkaa itse miettimään, että alkaa jotain peliä pelaamaan sit silleen tavoitteellisesti. Että kyllä niin kuin ehkä esikuvat on tässä vaiheessa se, millä se muutos tehdään. Ihan varmasti, joo. No mitä mieltä sä oot sit siitä, kun on toki niin kun naisille suunnattuja omia turnauksia, mutta sitten kaikki muu tavallaan, että ei niin kun ole naisten ja miesten, vaan on naisten ja sitten on ne, mihinkä kuka tahansa voi osallistua. Joo. Niin tarviiko naisille omia turnauksia? Kyllä tarvii. Et niin pitkään kun naispelaajien prosenttiosuus on niinku oikeasti tosi pieni kaikista pelaajista, niin pitkään niitä naisten omia turnauksia tarvitaan. Se on sellainen tietynlainen safe space ja sitten sellainen, että kun vaikka nuoret tytöt, jotka pelaa, niin ne näkee sen, että okei, täällä on oikeasti siis naisia, jotka voi tehdä tätä tälleen ammatikseen. Ne on oikeasti jossain isossa organisaatiossa, ne saa palkkaa siitä ja ne edustaa niiden organisaatioa. Niin kyllä se tarkoittaa niin kuin aina sitä, että sitten nämä samat tytöt alkaa kiinnostua siitä ja naispelaajia tulee enemmän ja enemmän, mikä taas johtaa siihen, että naisten taso kasvaa ja saadaan koko e-sportsiin enemmän niin kuin toimijoita. Koska no jos miettii vaikka sitä, että tällä hetkellä just valtaosa on miehiä, niin jos vaikka sanottaisiin, että olisi puolet miehiä ja puolet naisia, niin kyllähän siitä olisi ehdottomasti ihan tosi paljon enemmän tekijöitä e-sportsissa. Paljon enemmän niin kuin katsojakuntaa, paljon enemmän pelaajakuntaa, mikä toisi taas niin kuin rahaa siihen e-sportsiin. Kyllä. Ja koko skene kasvaisi siinä tosi paljon. Joo, kyllä. Miten sä näet naisjoukkueiden tason, joko niin kuin kotimaisesti tai sitten toisaalta isossa kuvassa? Ja se, miksi mä kysyn on se, että niin kun, jos en ole väärässä, niin tällä hetkellä paras naisjoukkue kilpailee ESEA Mainissa. Ja ESEA Maini on ehkä tyypillisesti sillä lailla, että se on niinku OK-taso, ihan OK-taso. Ja sitten se seuraava askel Advancediin, niin siellä ruvetaan puhumaan puoliammattilaisuudesta, näin niinku yleisesti. Mutta kuitenkin huippunaisjoukkueet, ne on ihan täysverisiä ammattilaisjoukkueita. Niin miten sä näet, että niinku naisjoukkueiden taso suhteutuu niinku yleiseen CS-joukkueiden tasoon? No on se fakta, että niinku naisjoukkueiden taso ei ole vielä lähelläkään sitä niinku tier 1 pelaajien tasoa. Et hyviä pelaajihan alkaa olemaan sellaisia, että niinku yksittäisiä naispelaajia voisi varmasti laittaa tosi kovatasoisiinkin joukkueisiin ja ne pärjäisi silti samalla tavalla. Mutta niinku, musta tuntuu, että naisjoukkueissa yritetään kyllä tosi paljon ja pelataan tosi paljon ja tehdään yhtä paljon töitä kuin muut tekee. Ja se on ehkä enemmän vaan ajan kysymys, että miten pitkään menee, että saadaan niinku sinne tasolle niitä pelaajia. Et onko tällä hetkellä 2 naisjoukkueita, jotka pelaa sitä Mainia ja molemmilla on ihan hyvät scoret siellä. Et kyllä mä sanoin, että se on niinku ajan kysymys enää tässä vaiheessa. Onko se vaan se, että tarvitaan enemmän pelaajia, että niinku se talentpooli tavallaan kasvaa ja sieltä löytyy niitä uusia vai onko siellä jotain niinku harjoitteluun liittyviä juttuja tai ehkä siihen panostukseen liittyviä juttuja? Tai... No mä sanoisin, että se on se talentpooli, koska niinku tosi monella naisjoukkoilla on hyvät valmentajat ja on tosi hyvät pohjat siihen, että lähtee kehittymään ja jokainen niinku oikeasti tosissaan yrittää. Että se ei ole mikään semmoinen motivaatiokysymys tai yrittämiskysymys. Et mun mielestä on enemmän se, että on valinnan varaa, koska kyllähän tälläkin hetkellä on se tilanne, että ne samat pelaajat vaihtelee siellä naiskinenkin huipulla. Ja sitten aina silloin tällöin tulee uusia. Mutta kyllä tässä niinku pelkästään mun joukkueuran aikana se niinku nais-CS:n taso on lähtenyt nousemaan tosi paljon. Niin kyllä mä sanoin, että se on vaan se, että tulee uusia pelaajia. Joo. Hei. Hei. Onko siellä sisällä mitään? Jos mä vain tuon kädet tänne, niin kato, jos pitää tapahtua. Joo, mä katon, voit sisältä mitään rapelta. Voitko nostaa sit kaikki, mitä sä saat irti? Niin siitä vaan nyt kaapaset suoraan eteenpäin käsiä ja nostat.
1347. Mikä kohdalle pitää laittaa ne numerot? En oikeasti näe numerot. Tästä tosta vipuu. Ja vipuu. Tätä tapauksessa. Eiks toi oikealla? Tuolla numero tommonen. Mihin muu se menisi? Yksi. 3, 4. Ei täällä ole 7 paikkaakaan. 5, 6, 7. 8, 9. Tuolla on 5, 4, 7, 1. 5, 4, 7, 1. 4, 7, 1. Ping pong. Ja täällä on toinen sankkinappula. Mitä me näillä tehdään? Tää ei nyt auttanut meitä taas olla. No auttanut tällä. Tällä ei mitään tekemistä niitten kanssa. Kun mä en tajuu missä meillä ollaan. En mäkään. Eikö nyt sieltä ei oo toi lamppu ainakaan? Vai pitäisikö se käyttää siellä alussa? Mihin sä oot syönyt meidän vihjeen? Perkeleen. Tossa. Tähän on jotain aina nostettu. Eikö oo? No mulla on ennen fiilis. Hei totta. Jos tää on tämmönen erikoiskartta. Niin mitäs oli se 10.30? No. Hetkinen, tää on muuten aukesi. Nonni. Yes. Törmääkö sä johonkin ennakkoluuloihin ylipäätään, kun pelaat? No siis joo, että se on ihan sama, että mitä mä pelaan, että onko se jotain kasuaalia tai feisittiä tai onko se kilpailullista. Mutta kyllä niinku tuntuu, että joka ikisessä pelissä on joku, joka miettii silleen, että okei, no toi ei ole varmaan ansainnut sen eloa feisitissä tai jotain kantamista nytten tai poikaystävä on boostannut sen tohon tasoon, mitä se on. Et kyllä sitä tulee niinku ihan oikeasti varmaan joka pelissä melkein. Okay. Miten se ilmenee? Onko se verbaalista vai miten? No mulla on itselläni jotain yli 1000 solo duo feisitissä, niin siinä se on aina semmoista, että no kaikista levin on semmoista, että mä sanon joku taktiikkaa ja sitten se epäonnistuu ja sitten joku sanoo vaan, että women tactics. Mutta sitten on niinku on myös sitä, että oikeasti griefataan niitä pelejä, koska ei haluta, että nainen voittaa sitä, että niinku mieluummin heitetään se koko peli menemään, kuin että niinku mä saan pisteitä siitä. Että se on niinku sitä, että jäädään baseen istumaan, pyydetään Instagramia niin pitkään, että se saadaan ja sitten vasta liikutaan sieltä pois. Uhkaana sitä, että tullaan niinku etsimään oikeassa elämässä piuhuja pitkin vaikka, että missä sä oot ja kuka sä oot ja mitä sä teet, miltä sä näytät. Ja sitten niinku arvostellaan tosi paljon sitä ulkonäköä siinä ja niinku esineellistetään. Ja kyllä niinku oikeasti ne pahimmat on niinku oikeasti pahoja. Se on niinku siinä miettiä, että miten joku voi edes sanoa niinku tollaista ääneen. Varsinkin jossain Facebookissa, missä se niinku tallentuu kumminkin sinne bodiin. Jos mä kokisin jotain tollaista, kun mä pelaisin, mua ei kiinnostaisi pelata. Tai niinku, että miten tuota jaksaa? Miten sä jaksat grindata siitä huolimatta, että sieltä tulee tollaista paskaa vastaan? No siis on mulla ollut semmosia kertoja, että oikeasti on tehnyt mieli pelaa, mutta ei ole viittynyt mennä pelaamaan, koska ei halua pilaa päiväänsä sillä, että joutuu kuuntelemaan sitä niinku pään aukomissa ja servulla. Kun niinku, jos tekee pienenkään virheen siellä, niin se on heti sun sukupuolen vika ja niinku se lähtee vaan niinku pahenemaan siitä sitä pelin myötä aina. Et kyllä mä tiedän paljon naispelaajia, jotka ei pelaa yhtään sooloa tai jotka on lopettanut kokonaan pelaamisen sen takia, että mitä kohtelu niinku on ollut servulla, koska eihän se tee mielenterveydellekään hyvää pidemmän päälle. Mutta kyllä mä niinku
silti itse olen yrittänyt joka tapauksessa olla siellä servulla niin kuin ihan oma itteni ja puhua sinne mikkiin, vaikka sieltä mitä tahansa tulisikin vastaan. Mutta se on ehkä se niin semmoinen läsnäolon antaminen siellä servulla. Ehkä mä ainakin toivon, että se vähän parantaa sitä asiaa silleen, tulevaisuutta ajatellen. Eikä nyt sentään aina ole tuollaista, vai onko se niinku? No ei ihan aina, mutta kyllä varmaan vähintään joka 3. pelissä on joku, jolle se on ongelma. Että joko se on omassa joukkueessa tai sitten se on vihujen joukkueessa. Et esimerkiksi me oltiin mun joukkuekaverin Emman kanssa duokuella ja meillä oli 3 soolokuja sitten siinä meidän kanssa. Ja nehän rupesi oikein bondaamaan siinä keskenään sillä, että haha, naisia joukkueessa, että nyt voidaan nauraa neille yhdessä täällä. Ja niistähän tuli niinku ylimpiä ystäviä sen pelin aikana. Kai siinä on jotain niinku itsellä hätänä, että oikeasti pystyy tolleen puhumaan muille ihmisille. Ja ne samat ihmiset on kyllä kumminkin aina niitä, jotka niinku itse vaikka haluaisi seurustella pelaajan kanssa, mutta ne sitten kumminkin niinku käyttäytyy tolleen naisia kohtaan servulle, että en tiedä. Ne on ihan tavallisia ihmisiä, siis yleensä mitä joskus käynyt stalkkaamassa, ketä niitä on, että käynyt katsoa vaikka jotain Instagramia, niin niillä on ihan perheitä vaikka tai tyttöystäviä tai vastaavia, mutta sitten ne käyttäytyy tolleen netissä. Enkä mä usko, että kukaan niinku niiden läheisistä edes tietää, miten ne niinku siellä toimii. Jos vaikka miettii niinku sitäkin, että voitettiin se Pohjoismaiden mestaruus, niin siitäkin tuli kommentti, että onko tuolla nyt mitään väliä, että se oli naisten turnaus, että ei toi merkkaa mitään. Mikä on vähän outoa, että et sä mene pikajuoksellekaan sanomaan kummiskaan sitä, että toi oli naisten juoksukisa, että et se mikään mestari on missään sitten. Just näin. No miten se on vaikuttanut suhun? Onko, niin kun mä voisin ajatella, että toiset niin kuin sanoit, niin välillä on päiviä, että tekisi pelata, mutta kun ei jaksa kuunnella sitä, niin sit jää pelaamatta. Mutta sitten taas toisaalta oot sä löytänyt siitä niin, että se on vähän polttoaine. Se on ehkä ihan kiva välillä näyttää, että sano vaan, että mun pitäisi olla huonompi, mutta nyt sä saat kyydit. On se niin kuin aina tiettyyn pisteeseen asti, mutta kyllä se niin kuin oikeasti, kyllä se tuntuu pahalta, jos joku tolleen koko ajan aukoa päätään tai haluaisi vaan oikeasti keskittyä siihen pelaamiseen. Haluaisi kehittyä siinä pelissä, mutta sitten sua griefataan siellä serverillä, että ei sun anneta edes pelata sun normaalia peliä. Niin on se silleen niin kuin ikävää. Ja no, on se ehkä tehnyt jollain tavalla vahvemman itsestään, että osaa ottaa sitä palautetta paremmin vastaan, mutta on se niin kuin oikeasti vaikuttanut tosi paljon siihen kiinnostukseen pelata niin kuin välillä. Mutta mulla on aina ollut vähän se asenne, että mä en halua antaa sen asian vaikuttaa muhun niin paljon, että mä olisin vaikka mikkimutella servulla tai että mä en uskaltaisi sanoa siellä mitään muutenkaan. Koska on niinku siis, moni naispelaaja on tehnyt sen valinnan, että jos ne menee soulukuelle, niin ne ei avaisi mikkiä sen pelin aikana, koska sit saa samanlaista häirintää. Ja sitä ei välttämättä saa ennen kuin niinku ne huomaa sun sukupuolen. Niin, että se on niinku parempi pelata koko ajan mutella ja niinku saat tavallaan joukkueelta vähemmän negatiivista palautetta siitä, että sä et kommunikoi pelissä ollenkaan. Peli, mikä perustuu kommunikaatioon, kuin se, että sä kommunikoit. Ja sä nyt satut sitten olla nainen, jos nää, niin sattuu kuulostaa siltä, kun se kuulostaa. No aika lailla. Et siis, kyllä mä sanoisin, että monta kertaa, jos mä olisin ollut vaan hiljaa, niin se peli olisi mennyt kaikilta paremmin. Että sitten niinku, ihmiset ei käytä energiaa siihen, että ne niinku oikeasti miettii, että no niin, täällä on nainen ja keksitäänpä kaikkia tapoja ärsyttää sitä tuolla. No jos sun pitäisi yhdet terveiset lähettää näille kaikille huutelijoille, niin mitä sä heille sanoisit? Jaa, menkää töihin. No ei ehkä kaistavaa jotain. Voisi sanoa, että kasvakaa aikuisiksi ja yrittäkää kohdella kaikkia niin kuin vähän fiksummin. Että ette te tolleen puhuisi muillekaan, niin miksi te puhuisitte tolleen naisille? Just näin. Kauanko te olette Siljan kanssa pelannut samassa joukkueessa? Ollaan samassa joukkueessa pelattu viime vuoden toukokuusta lähtien. Ja siinä on ollut eri linareita. Me ollaan niinku varmaan ainut siitä niinku toukokuun alusta, jotka on pysynyt samassa joukkueessa koko ajan sitten tähän asti. Joo. Oletteko te sitten muuten, vaikka te ette ole samassa joukkueessa aiemmin pelannut, niin tuntenut pidempään vai oletteko te tutustunut vasta nyt? Niin? No silloin jengi etti niinku tryouttejen kautta uutta pelaajaa. Ja mä luulen, että jos ei Silja olisi mua auttanut siinä hetkessä, niin mä en kyllä niinku tällä hetkellä olisi pelaamassa niinku tällä tasolla. Silja auttoi mua siinä alussa tosi paljon. Okei. Millainen joukkuekaveri Silja? No Silja on itse asiassa muuttunut niinku aika paljon just viimeisen 1,5 vuoden aikana. Et aluksi Silja oli ehkä vähän semmoinen ujo, enemmän semmoinen hiljainen ja totta kai Silja on aina ajatellut niinku muita
ja halunnut kaikille vaan parasta, mutta nyt niin kuin, just ehkä tämän vuoden aikana tämän Linarin kanssa, niin Silja on ehkä sellainen kuoriutunut semmoiseksi hauskaksi itsekseen, mikä Silja on. Ja. Niin se on ollut tosi kiva nähdä ja Silja on tosi semmoinen muita ajatteleva. Mä koen, että meidän joukkueessa on semmoinen, että kaikki kunnioittaa toisiaan, me ollaan keskenään kavereita, me tullaan toimeen niin kuin, präkkien ulkopuolella. Ylipäätään mä luulen, että kaikki pystyy sanoa toisiaan kavereiksi niin kuin sen joukkuekaveruuden lisäksi, mutta sitten samalla niin kuin, kun tulee just jotain peliin liittyviä ongelmia tai jotain, mikä pitää ratkaista, niin kaikki osaa kuitenkin sillä erottaa sen kaverisuhteen ja niin kuin sen joukkuekaveruuden niin kuin, tai sillä että silloin kun puhutaan pelistä, niin ollaan silloin pelissä, eikä mietitä liikaa niin kuin niitä kaverisuhteita, vaikka nekin on tärkeitä. Mutta sillä että kaikki kuitenkin haluaa voittaa, haluaa parantua, kaikilla on niin kuin, tavoitteet pelin kanssa, niin sitten me tehdään se, mikä on niin kuin, sen kannalta tärkeintä. Onko kai kuulussa lähteä tuon tiirtyksellä? Ei tää kyllä lähde tästä mihinkään. Alright! Ei täällä ole vaikka kuinka paljon vielä, ei me olla lähelläkään. Ei musta tuntuu, että ne papat on päässyt täältä huoneesta ulos. Niin ihan varmasti. Hei, kuka kutsuu ketä papaksi? Kuka kutsuu ketä papaksi? 6364. 6364. Minusta nämä kaikki vuosiluvut. Jotenkin musta tuntuu, että toi on niin syöttölapa, että se joku on pakko noista vuosiluvuista tossa. Vähän enemmän, okei. Sitten nostupas. Siinä avain tulee nyt. Mä edelleen sanon, että toi yksi meidän osista on rikki tai sit se on vaan decoy. No me asentaa tätä tarpeessa etsiä. 2 puuttus vielä. Se on tää, mutta... Ei vittu. Vittu, toi on 9. Oh nee! Onks tää vielä mitään, mitä me ei olla katsottu? Meidän aika. Mitä me ollaan vielä? Mihin se meni se lappu, mitä mä rappasin? 6274, missä oli jotain? Ei tuo kuuluu jo puhetta. Onko sulla ovi oikein? Ei tää oo taas semmonen, mikä ei mene tänne. Mä luovutan ihan just. Varmaan aikaakaan. Ei sinne. No mitäs, mistä nyt pääs käymään? Pääsittekö te läpi? Ei ne päässyt. Mites mä toi... Paljonko meillä jäi aikaa? Meille jäi, sanotaanko silleen... Ei jäänyt pyöreä, meillä tuli se niinku 1 ja 2. 12 sekuntia ennen loppua. No niin. No se on läpi. Yes. Joo, me ei menty läpi. Joo. Joten tästä voidaan oppia se, että tälläkin kertaa Latu-haasteen voitti Latu. No jo harjoitellut ennakkoon. Meillä on tärkeämpiä peleitä. Sä oot pärjännyt tosi hienosti ja sut tunnetaan kotimaan skenessä ja erityisesti naispelaajien keskuudessa ihan niin kuin kansainvälisestikin. Ja back-to-back mestaruus, se on taskussa. Mitä tavoitteita sulla on vielä sun pelaajauralla? No nyt mä haluaisin keväällä päästä niistä ESL Impactin karsinnoista läpi sinne liigaan pelaamaan. Ja sit olisihan se niinku tosi kiva pärjätä siellä ja päästä lamifinaaleille ja joskus niinku voittaa se koko ESL Impacti. Mut sit niinku, kyllä mä haluan samalla menestyä sille, että pääsee nousee ESL-liigoissa esimerkiksi ylöspäin ja ylöspäin. Ja olisi kiva pystyä kans ehkä niinku jotain kotimaisia turnauksia pelaamaan, mitä nyt onkaan. Ja pärjäämään siellä ja ehkä joskus niitäkin voittamaan. Kyllä niin kuin on tavoitteita, mutta sitten taas on vaikea miettiä, että millä aikataululla niitä lähtee toteuttaa tai mikä on realistista. Oot sä valmis reissaamaan ja tavoittelemaan myös kansainvälistä uraa?
Kyllä joo, että ei se niinku, mun mielestä se on vaan kiva lisä siinä, jos pääsee ulkomaille pelaamaan. En mä välttämättä lähtisi asumaan minnekään Euroopan ulkopuolelle, kun täällä on silleen parempi tilanne skenessä ja vahvempia pelaajia muutenkin. Mutta niinku, olisihan se nyt kun siistiä päästä tuommoiselle reissuille ylipäänsä. Ja on ihan täysin valmis. Joo. Näetkö sä, että tulevaisuudessa voisi olla mahdollista se, että olisi niinku NS-sekajoukkue? Kyllä joo, että mun mielestä niinku, se tavoite pitäisi olla se, että tulee olemaan sekajoukkueita. Ja mun mielestä se olisi tosi hyvä asia ja se olisi aika tasa-arvoista. Ja kyllä mä uskon, että se on niinku ihan realistinen tavoite, koska kyllä niinku oikeasti naisista voi tulla tosi hyviä pelaajia. Kyllä. Ja on siis nykyäänkin on tosi hyviä pelaajia, jotka kumminkin edelleen valitsee sen naiskeneen, koska se on paljon silleen mukavampaa ja siinä ei ehkä joudu samalla tavalla silmätikuksi sitten. Että jos olet ensimmäinen naispelaaja jossain korkeampitasoisessa miksissä, niin totta kai se sitten niin kuin tietynlaista huomioon tulee herättämään. Kyllä mäkin niin kuin odotan sitä päivää, että näkee sitten tällaisia joukkueita. Ja itse asiassa niin kuin tuossa ainakin keväällä oli vielä semmoisia turnauksia, missä oli pakko olla 3 miestä tai 3 naista. Ja mun mielestä tommoinen niin kuin konsepti on tosi hyvä semmoisen kannustimen kannalta. Kyllä, ehdottomasti. Ihan loppuun meillä on ollut aivan mahtava päivä. Kiitos tästä ja mä haluan kuitenkin loppuun vielä niin kuin tarjota mahdollisuuden, että onko jotain sellaisia, tai varmasti on, mutta jos muutamalle henkilölle pitäisi niin kuin antaa kiitos sieltä alusta tähän päivään asti sun pelaajauran matkalla, niin ketä ne olisi ja ehkä miksi? No varmaan vanhemmille kiitos, että ne jakso kuunnella, kun mä oon aamu 2 kolistelemassa ja pelaamassa vielä pelejä, vaikka niin kuin ei välttämättä ihan samalla tavalla ymmärtänyt sitä harrastusta. Kiitos mun siskolle siitä, että hän pelasi nuorempana tietokoneella ja sai mut kiinnostumaan siitä. Ja kiitos kaikille mun joukkuekaverille, nykyisille ja entisille, koska enhän nyt olisi varmaan joukkueessa pelaamassa, jos heitä ei olisi ollut ollenkaan. Ja sitten vielä kiitos kaikille sukulaisille, kun varsinkin nyt maajoukkuekisojen ympärillä ovat seuranneet tosi paljon mun tekemistä ja ovat olleet iloisia mun puolesta ja pettäneet sitä somessa. Ja nyt joo.